saa keskustella tukihenkilöiden kanssa ja kysyä, mitä mieltä hän on. Ei, se oli viimeinen. On aika aloittaa peli, jonka nimi on Paulosen! Kysyimme tutkimuksessamme suomalaisilta, suostuisivatko he kauneusleikkaukseen, jos heidän puolisonsa pyytää. Oletko ikinä pyytänyt avomiestäsi menemään kauneusleikkaukseen? Eikö toisinpäin kyllä? Kaunis poiskäin. Ei minä ei voi kyllä. Ei ole tarvittu. 10 € siis kuuluu näin. Kuinka monta prosenttia suomalaisista suostuisi kauneusleikkaukseen, jos heidän puolisonsa sitä pyytäisi? Tiina Sorjonen, sinulla on 40% marginaali käytössäsi. Miten ajattelit, mihin tuo marginaaliprosenttiosuus sijoittuu, vai alkaa pyörittelemään sitä nuppia siitä pöydässä? Samoin kuin yleisö. Te voitte käyttää niitä omia äänestyskapuloitanne ja arvailla, että kuinka monta prosenttia suomalaisista suostuisi kauneusleikkaukseen, jos heidän puolisonsa sitä pyytäisi. Täällä on tää tukihenkilö. Kuulostaa aika hurjalta, että puolisolle sanoo, että terve Aulikki, nyt on kuule sellainen tilanne, että kun sulla on 42 vuotta katselu, niin ois ehkä parempi, että nostattaisit testit ja oikoisit otsia ja laittaisit silmiin vähän sävyä. No kyllä, koulutusta sais sitten vasta tuosta takavasemmalta ovesta pellolle semmoset Aulikin. Tietysti jossakin jutussa on se ihan koulukunnikaan, mutta ei tarvitse. Se on onhan se jossakin jutussa kyllä todella hyvä. Jos on joku onnettomuus sattuu, niin sitten saa kohdata. Ei mitään. Mites Tiina? Eikö ole kyllä niinku hurjaa meininkiä, että pyydät niinku puolison? No, samoin mieltä kuin Jaana, että no ei ilman, kyllä ei. Mitä mieltä on yleisö? Nyt Tiina on luvut 9 ja 49 välissä. Pitäisikö nostaa vai laskea? Onko tää ilmiö on ehkä joku henkkien juttu? Henkkeessä varmaan on ihan ok, että mies sanoo vaimolleen, että vaihda tää. Ja mies kysyy kumpia vai ala.